Järjestöavustukset pienentyvät osana valtion talouden säästöjä. Hallitus päätti kehysriihessä aikaistaa ja kasvattaa sote-järjestöjen avustusleikkauksia, jotka toteutuvat seuraavan 3 vuoden aikana porrastetusti ja ovat laajuudeltaan noin 130 miljoonaa euroa. Kyllä ne on todella isot ne leikkaukset, että se leikkausprosentti on siis noin 33, eli joka kolmas euro katoaa. Eli se on valtavan suuri summa. Se on niin kuin verrattuna muihin isoihin järjestösektoreihin paljon enemmän kuin muilta leikataan, jos verrataan vaikka urheiluun tai kulttuuriin, nuorisotyöhön. Hallitus laajentaa lahjoitusvähennyksen koskemaan nuoriso, kulttuuri, liikunta, urheilu ja tietyt ehdot täyttäviä lapsijärjestöjä. SOSTE ihmettelee, miksi luodaan uusi verovähennys, joka kohdistetaan vain osalle järjestökentästä, tehden osasta vähemmän houkuttelevia lahjoituskohteita. Mutta sekään ei tulisi koskemaan sote-sektoria ollenkaan, vaan ainoastaan niinku muita. Ja se voi niinku pahimmillaan vaikuttaa niin, että entistä enemmän kyllä se nyt ohjaa sitä rahaa niinku entistä enemmän pois meidän sektorilta. Viime vuosina on rahoitettu paljon uusia hankkeita, mutta ensi vuonna nämä määräaikaiset rahoitukset vähenevät noin 80%. Hankkeet ovat pitkälti olleet kehittävää ja ennaltaehkäisevää työtä, ja nyt ollaan jopa huolissaan valtion velvollisuudesta omista kansalaisistaan. Ja järjestöt nimenomaan on niin kuin olennainen osa niissä asioissa, missä meidän yhteiskunta on pettänyt tavallaan sen niin kuin palveluverkostonsa. Ihmiset saa osallistua. Ne saa tukea heille tärkeitä asioita rahallisesti, lahjoittamalla vaatteita, lahjoittamalla ruokaa ja muuta. Ne on aina siis todella, todella tärkeitä. Mutta ne ei saa syrjäyttää sitä yhteiskunnan vastuuta, että yhteiskunnan pitää pitää huolta kaikista kansalaisistaan.